tänään on? Mahtavaa. Suomalaisen musiikin ja Sibeliuksen päivä. Hienosti tiedetty. Terveisiä täältä Sipoon luodesta. Kotitieltä, sanoo poikani. Nyt. Mitä sä teet? Lumienkeliä. Vau. Tuleeko siitä hyvää? Joo. Mitä se lumienkeli tekee? Tekee uusi hattua. Uusi hattua. Semmonen, että pitäisi oteta sitä Tuusen takaa. Jaa, onpas kiinnostavaa. Se on jännä tarina.